Se on hyvä muistaa, että liike lähtee ranteesta ja tiukka ravistus on kaiken ajan. Huohotusongelmaa huohottaa melko reilu. Sitten saatiin testiin tämmönen RBS. Katsotaanpa kuinka se toimii. Ohjeen mukaan kone käynti lämmin. Ravistettu huolella. Laitetaan noin puoli purkkia. Noin. Sitten pönttö kiinni. Ja tuota noin, sitten vartti tyhjä käynti. Annet ollut vartin koneessa. Sitten tuota puoleksi tuntia ajelemaan totutusajoa. Tää minuuttia ajettu, seuraava aamu. Illalla ehkä oli semmoista huomattavissa, että kyllä se jonkun verran pehmeämmin pyörii se heti puolen tunnin jälkeen. Aikaisemmin kylmällä koneella tässä oli semmonen, että se välillä pyöri karkeammin. Sitten se ääni taas pehmeni ja pyöri karkeammin. Vaan nyt näyttäisi olevan ainakin se pois näin ensimmäisellä kylmäkäynnistyksellä. Eikä ollenkaan pahitteeksi. Mutta ei kun testi jatkuu. -88 astetta. Öljynvaihon jälkeen moottori ihan käynti lämmössä ja sitten piste toinen pönttö ainetta sisään ja katsotaan mitä käy. Sitten hinkattaa rutoosti, ei kun ravisettä. Sitten on aine sekaasi. Sitten taas puoli purkkia koneeseen.
sillä lailla ja sitten auto käynti. Sitten loppupurkki. Sitten baanalle. Tässä olisi ajeltu nyt semmonen 2200 kilometriä RVS-käsittelyn jälkeen. Havaintoja on semmosia, että tyhjä käynti on tasoittunut. Sitten kylmänä ei enää turbo vingu, tai jos vinkku, niin hyvin vähän. Ja no polttoaine kulutus on puonnut suunnilleen puolesta litrasta sinne vajaaseen litraan. Semmonen 10%. Sitten vejot on ainakin kylmänä parantunut, saattaa ne olla lämpösenäkin, mutta mikä tärkein, mihinkä lähetti hakemaan sitä korjausta, niin ei huohota enää. Ei lähellekään niin paljon. Toki ainahan nämä vähän huohottaa, siitä ei pääse pois, mutta ei lähellekään niin paljon huohota, mitä se huohotti. Ja aineen laittohan on hyvin simppeli. Elikkä purkki. Ja sitten on semmonen tuubi. Riippuen öljytilavuudesta, mutta pääsääntöisesti yksi laitetaan, sotketaan se tuupin sisältö siihen pienen määrään öljyä, joka on purkissa. Sitten kaiettaa ensin puolikas siitä koneeseen, annetaan auton pyöriä vartti, sen jälkeen lisätään toinen puolikas ja sitten ajetaan se 500 kilometrin luokkaa. Sen jälkeen vaihtaa öljyt. Ja sitten taas kone käynti lämpöiseksi, eli normilämpöön, ja sitten lisätään samalla opilla, että ensin puoli purkkia, sitten vartti tyhjä käyntiä, sitten toinen puoli purkkia ja sen jälkeen 1500-2 tonnia ajua, niin aine jää kiinni niille ihan kuumimmille pinnoille, missä sitä kulumaa nyt reiluite on. Ja sitten kun sitä ylimääräistä lämpöä enää tuu, niin sen jälkeen se käytännössä se käsittely vaan loppuu tai pysähtyy. Että se mitä se on käsitellyt tai pitää käsitellä, niin se on siinä vaiheessa sitten valmis. Ensimmäisen käsittelyn tarkoitus on puhistaa kone kaikesta siitä karstasta ja muusta. Tuli ihan älyttömän mustaa. Se oli melkein niin kuin tervaa, vaikka meilläkään ei ollut 6 tonnia ajettu viime öljyillä. Ja no nyt kun on kahtonut noita uusia öljyjä, niin ei ne käytännössä ole vielä parin tonnia lähellekään likkautunut siihen, mitä ne normaalisti. Jos ei nämä muutokset kiinnosta niin paljon, mutta itselle on myös se tärkeää, että jos sattus jotain, että öljyn paine puttoo. Sehän tarkoittaa sitä, että nyt kun siellä on se keraaminen pinnote sylinteriputkissa, niin vaikka öljyn paine puttoisi ja se ihan hetkeen saisi voitelua, niin se ei välttämättä vielä tuhoa mitään. Mutta että jos sulla ei ole mitään pinnotetta siellä, niin se on samalla sekunnilla käytännössä kuin öljyvalo vilahtaa, niin se on silloin peli menetetty. Että ainakin siinä on yksi semmonen, että minkä takia se kannattaa se käsittely tehdä, vaikka ei olisikaan mitään huohotusta tai muuta murheita. Ja se on, että luvataan, että se suunnilleen 100 tonnia pysyisi tuolla koneessa, niin onhan se ihan älytön lukema. Niin 100 tonnia tällä lissä, niin ollaan 350 tonnissa ennen kuin alkaa seuraavan kerran edes kulumaan nuo sylinteriputket ja näin, niin on se on minusta hirmu hieno suoritus tuohintaiselle aineelle. Tämmönen 8 litran öljytilavuudella tarvii 4 niitä D4 purkkia, niin öljynvaihtojen kanssa sille jäi jotain 300 luokkaa hintaa, niin siihen nähden se ei ole kallis. Ruppee vuositasolla laskemaan ja tietysti riippuu paljon tulla kilometrejä vuoteen, mutta ei se kuitenkaan kallis oo, että ainakaan jos on vähän parempi auto, niin en jättäis tekemättä. Mutta se yllätti kanssa, että tosiaan se turbon vinkuminen kylmänä, niin se loppuu. Ennen se vähemmän, välillä enemmän, välillä vähemmän kylmänä kuulosti poliisi autolta, mutta nyt se on helpottanut, kun ei ainakaan sisälle kuulu sitä ääntä. Mitä nyt ikkuna auki ajaa, niin tietysti se vähän viheltää. Minä haluaisin nähdä semmoisen yli 2500 tonnia ajetun pemari, jossa ei turbo vihellä, jos ei sitä ole vaihdettu. Mutta tämä ei se niin oleellisesti enää vihellä, että siitä kannattaisi välittää. Ja noin. Varmaan sitten seuraava on, että ruveta kokeilemaan, mitä se tekee ohjaustehostimessa, mitä se tekee vaihteistossa. Ainakin automaattilaatikon kanssa ne on suositellut Ja ymmärtäähän se, että
jos ei se öljy niin äkkiä mene mustaksi ja pitää ominaisuutensa, kun sielläkin on pinnotetta, niin mikäpä ettei. Siinä on kuitenkin jo kalliimpi remontti ja nekään aineet ei maksa niin paljon, että kannattaa se ainakin ennakoivasti suojata. Ja muutenkin kannattaa ne automaattivaihteiston öljyt vaihtaa jo ennen kuin tulee ongelmia. Monella se on sillä, että sitten vasta ruvetaan huuhtelemalla vaihtamaan, kun on jo ongelma ja sittenpä se enää auta mitään. Mutta noin, koostetusti tämmöset on tunnelmat aineesta ja no, niin kuin normaalisti saa tykätä, jakkaa, tilata kanavaa, tehdä ihan miltä tuntuu. Jättäkää kommenttia, saa kysyä ja mielellään saisi kommentoida, niin saadaan vähän vastauksia niille ja sitten kun tilaatte, niin varmistetaan ainakin videota jatkossakin tulee. Mutta ei tässä nyt sen kummempia. Toivottavasti tykkäsit. Palaillaan taas sitten luultavasti E30-päivityksen kanssa seuraavan kerran. Morjes!